Kromatografialla tarkoitetaan laboratorioanalyysissä käytettävää tekniikkaa, joka perustuu aineiden erottamiseen toisistaan niiden fysikaalisten ja kemiallisten vuorovaikutusten perusteella. Kaasukromatografia, eli GC, on haihtuvien yhdisteiden erotteluun, tunnistamiseen ja kvantitatiiviseen määritykseen käytettävä analyysimenetelmä. Kaasukromatografiassa näytteen komponenttien erotteluun käytetään näytteen, stationäärifaasin sekä liikkuvan faasin välisiä vuorovaikutuksia. Liikkuvana faasina käytetään kaasua ja stationäärifaasina on yleensä kolonnin sisäpinnalla oleva neste. Liikkuvana faasina käytetty kaasu on useimmiten typpeä, vetyä, heliumia tai argonia. Laitteeseen syötetty näyte höyrystyy injektointikammiossa korkean lämpötilan vaikutuksesta. Näytteen höyrystyneet komponentit kulkevat kolonniin, jossa ne erottuvat toisistaan ollessaan vuorovaikutuksessa stationäärifaasin kanssa. Kolonnissa erottuneet komponentit saapuvat detektorille eri aikaan, jossa detektori havaitsee ne ja lähettää signaalin tietokoneelle. Tietokoneen analyysiohjelmisto muodostaa signaalista kromatogrammin. GC-tekniikassa voidaan käyttää erilaisia näytteensyöttötekniikoita ja erilaisia stationäärifaaseja. Nestemäinen näyte ruiskutetaan mikrolitra ruiskulla injektoriin joko käsin tai automaattisella näytteensyöttäjällä. Injektorin lämpötila on korkeampi kuin näyteseoksen komponenttien kiehumispisteet. Injektorissa seos höyrystyy välittömästi ja kantokaasu huuhtoo höyrystyneen näytteen kolonniin. Kolonni asennetaan kolonniuunin sisään. Uunin avulla voidaan kontrolloida kolonnin lämpötilaa ja näytteen komponenttien kulkeutumista sen läpi. Kolonnin lämpötila pidetään vakiona tai sitä nostetaan tietyn lämpötilaohjelman mukaisesti. Lämpötila voidaan tavallisesti nostaa noin 400 celsiusasteeseen. Kolonnin sisäpinnalla olevat stationäärifaasit ovat inerttejä nesteitä, jotka kestävät korkeita lämpötiloja. Stationäärifaasin materiaalin valinnalla voidaan vaikuttaa näytteen komponenttien erottumiseen. Detektori havaitsee kolonnista saapuvat yhdisteet. Detektorin valinta riippuu analysoitavasta näytteestä. Kaasukromatografiassa yleisimmin käytetty detektori on liekki-ionisaatiodetektori. Liekki-ionisaatiodetektori tuottaa signaalin kaikista hiiltä sekä usein myös vetyä sisältävistä yhdisteistä. Muita käytettyjä detektoreja ovat muun muassa elektronisieppausdetektori ja lämmönjohtokykydetektori. Näyte injektoidaan kolonniin. Näyte kulkeutuu kolonnissa liikkuvan faasin mukana ja sen komponentit erottuvat toisistaan kolonnin pinnalla olevan stationäärifaasin avulla. Kolonnin lämpötilaa kontrolloidaan uunin avulla. Detektori havaitsee sille saapuvat erottuneet komponentit ja lähettää signaalin tietokoneelle. Tietokone tulkitsee signaalin ja analyysiohjelma piirtää kromatogrammin.